hei, olen Simo kumppani lehdestä. Minulla olisi juuri sinulle ainutlaatuinen kumppani. Mene säkin kotiis. Mene säkin kotiis. Vitun mulkku. Mene vittuun. Helvettiä! Mä vittuu. Vittujen vittu!
Oliks Esko se, toi se Esko? Se Estonia. Voi vittu! No morjes ja tiski ja tiskit kanneessa. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. Säätä! Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Voi vittujen kevää! Kuulepa, nyt olisi oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tuonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoon. Ei muuta kuin käy tuottamassa vaan jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltäs kuulostas? Torkka. Jumalauta! Thank you.
Vitu mulla. Vittujen kevää! Thank you.
No mitä helvettiä?